Nosta Kemppainen. Kemppainen voittaa aloituksen. Yrjölä ei saa vielä purettua eron, niin yrittää lähettää maalille. Nyt aukeaa sitten vastahyökkäyksen mahdollisuus sieltä oikeasta laidasta. Tässä tulee hyvä tilanne. Liikala pistää! Ensimmäinen IFK-loukkoisen Julia Liikala pistää. Töitä kyllä sen eteen ja hienoa, että se palkittiin nyt kisakutsulla, kisavalinnalla. Salonen pyörii kulmassa, syöttää tähän Siri Yrjölälle. Yrjölä takaisin Pauliina Salonen, ja Salonen heittää sieltä erikoisen maalin. Se on Yrjölä, yrittää hakea vanhasta oikealta puolelta. Tähän menee syöttö pitkäksi Liikala, Yrjölä vaihtavat puolia tässä. Siri Yrjölä syöttää Julia Liikalalle, Yrjölä veto paikkaa, Pajarinen pelastaa ja Kemppainen iskee 3-0. Nyt on kyllä, se ei ole juurikaan aikaa enää. Nuutinen maalille, Vainio kestää, Valkjärvi minuutin verran ylivoimaa ja lisäksi maali tyhjänä, Kurro 4 vastaan ja sitten tulee onnekasta pomppua sieltä, Toivonen ohjaa. Kiekko on todella vahvoilla nyt siirtymässä sarjassa 2-1 johtoon, Tuominen ei pääse syöttämään ja Liikala iskee sieltä vauhdilla tyhjään maaliin, Julia Liikala ja Kiekko voittaa, Kiekko on voiton päässä mestaruudesta, eli kaksi peliä putkeen on voittanut nyt Helsingin IFK ja yksi voitto vielä, niin jälleen olisi Helsingissä mestaruusjuhlat. Jalin syöttö maalin eteen ja sieltä pääsee Lisette Täks vielä kaventamaan 2.